Seuraavana sitten saapuu tänne lausumaan oman tervehdyksensä luonnollisesti. Valtiovaltaakin tarvitaan paikalle. Meillä on opetus- ja kulttuuriministeriöstä nuoriso- ja liikuntapolitiikan osaston ylijohtaja, Horssoustakin tuttu Esko Ranto. Tervetuloa. Joo, kiitoksia ja tervetuloa minunkin puolestani tänne sivistyksen kehtoon Vantaalle, jossa olen asunut vuodesta 1983 alkaen. Ensinnäkin niin opetus- ja kulttuuriministeriön puolesta lämpimät onnittelut Ratsastajaliitolle 100-vuotisesta toiminnasta. Virallisemmat onnittelut varmaan esitellään sitten virallisemmissa tilaisuuksissa. Tässähän on sellainen mielenkiintoinen yhteys, että valtion liikuntahallintokin täyttää tänä vuonna 100 vuotta. Eli valtion urheilulautakunta perustettiin vuonna 1920 ja silloin sillä ainoana tehtävänä oli jakaa järjestöille avustuksia. Eli valtion avustuksia urheilutoimintaan on jaettu vuodesta 1920 alkaen. Eli sillä tavalla nämä linkittyvät. Ja jos nyt mietitään sitten tätä 100 vuotta, niin kyllähän sen 100 vuoden aikana liikunnan merkitys on ihan uudella tavalla tunnustettu ja tunnistettu yhteiskunnassa. Siinä vanhassa yhteiskunnassa se liikunta tuli aika paljon sen arkiliikunnan kautta. Toki urheiluseuratoiminnalla oli sitten hyvin merkittävä rooli, paitsi itse liikuttajana, niin myöskin tämmöisen osaamisen ja yhteisöllisyyden rakentajana yhteiskunnassa. Nyt sitten tänä päivänä, kun tämä meidän toimintaympäristö on muuttunut fyysisesti passiivisemmaksi, niin me tarvitsemme tätä järjestettyä liikuntaa entistä enemmän. Mielenkiintoistahan oli se, että eduskunnalle liikuntapoliittinen selonteko esitettiin ensimmäistä kertaa Suomen historiassa vasta syksyllä 2018. Eli melkein 100 vuotta meni valtion liikuntahallinnolta ennen kuin eduskuntaan saatiin liikuntapoliittinen selonteko. Mutta sen selonteon tueksihan sitten tehtiin mittava tutkimuskatsaus ja kyllä sen selonteon käsittelyprosessin seurauksena niin kuin yhteiskunnassa tunnistettiin liikunnan lisäämisen tarve. Ja nykyisen hallituksen hallitusohjelmaahan sitten kirjattiin, että kaikissa väestöryhmissä tulee saada aikaan lisää liikuntaa ja on nyt käynnistymässä mittavia liikuntaohjelmia, liikunta varhaiskasvatuksessa, liikkuva opiskelu, liikkuva aikuinen, myös ikäihmisten liikuntahanke. Ja sitten on perustettu myös ensimmäistä kertaa Suomen historiassa kaikki ministeriöt kattava liikuntapolitiikan koordinaatioelin, joka piti ensimmäisen kokouksensa eilen. Minä olen sen elimen puheenjohtaja. Ja tarkoitus on nyt saada kaikki hallinnon alat edistämään liikunnallista aktiivisuutta. Koska liikunta on paljon muutakin kuin sitä, mitä urheiluseurat tekevät. Se on sitä, että edistetään kaavoituksella liikuntamahdollisuuksia, että ihmiset pyöräilevät ja kävelevät töihin. Se on sitä, että oikeusministeriön säädösvalmistelussa otetaan huomioon aina nämä kansalaistoiminnan mahdollisuudet, liikkumisen edellytykset ja niin edelleen. Ja tätä työtä me nyt aiomme sitten ryhtyä kaikkien ministeriöiden yhteistyönä tekemään ja kutsua siihen elimeen mukaan myöskin ulkopuolisia asiantuntijajäseniä. Eli me ollaan tavallaan niin kuin liikunnan edistämisen suhteen suomalaisessa yhteiskunnassa tämmöisessä kaksijakoisessa tilanteessa. Liikunnan merkitys tunnustetaan ja tunnistetaan entistä paremmin. Meillä on nyt niin paljon tietoa liikunnan merkityksestä, että kukaan liikunnan vastustajakaan ei voi enää sanoa, että tällä toimialalla ei olisi merkitystä. Kaikki tietävät, että ihminen tarvitsee liikuntaa pysyväkseen terveenä. Kaikki tietävät myös ne liikunnan muut positiiviset vaikutukset. Mutta sitten toisinpäin, tämä nykyinen elämäntapa passivoittaa ihmisiä, se vähentää sitä arkiliikuntaa ja meillä on varsin mittava seuranta-aineisto jo ihmisten liikuntakäyttäytymisestä, jota koko ajan kehitetään ja valitettavasti se osoittaa aina sellaista suuntaa, että kun esimerkiksi koulussa joka syksy tehdään nämä Move-mittaukset 5-luokkalaiselle ja 8-luokkalaiselle, ja aina se seuraava ikäluokka on pikkusen huonommassa kunnossa kuin se edellinen. Tässä on puolustusvoimien edustaja eturivissä. Siellä on seurattu tätä varusmiesten Cooperin testin tuloskehitystä. Ja kyllähän se on niin kuin aika masentava, että minä 62-vuotias entinen kestävyysjuoksija uskaltaisin kyllä näitä nykyisiä varusmiehiä vastaan lähteä sen
Cooperin testin oikein hyvin juoksemaan, eikä tarvitsisi pelätä, että lähimaikaan niin häntä päähän jää. Että tässä me ollaan. Kansakunta vähän niin kuin rapistuu, vaikka se tietää, että pitäisi liikkua. Ja nyt täällä hallitusohjelmalla on pyritty tähän reagoimaan käynnistämällä näitä ohjelmia, käynnistämällä tämä poikkihallinnollinen työ, rakentamalla nyt sitten Suomen mallia kouluihin, joka tarkoittaa sitä, että koulupäivän yhteydessä jokaiselle lapselle tarjottaisiin sitten jatkossa mahdollisuus maksuttomaan harrastukseen. Se on sitten muutakin kuin liikuntaa, se voi olla kulttuuritoimintaa, se voi olla nuorisotoimintaa, se voi olla vaikka nuorten itsensä keksimää tämmöistä hyksätoimintaa. Mutta että monia projekteja ja hankkeita on liikkeellä ja meidän toimialalla on nyt vankka tuki yhteiskunnassa, että tämän liikunnan eteen pitää tehdä töitä. No sitten meillä on myöskin haasteita ja tämmöisenä alunperin suorapuheisena pohjalaisena niin otan mielellään reilusti esille myös nämä haasteet, mitä liikuntaan liittyy. Ja mä toivon, että sitäkin Ratsastajaliiton väkikin nyt sitten pohtii niin tässä seminaarissa kuin muutenkin, että mitä näille asioille voitaisiin vielä paremmin tehdä. Ja mä otan näistä haasteista nyt tässä 50 esille. Ohjelmassa luki, että mä puhuisin niin kuin oppimisesta ja koulutuksesta, mutta sitten alun perin, kun Jukan kanssa sovittiin tästä puheenvuorosta, että mun piti puhua liikuntapolitiikasta, niin mä olen päättänyt valita tämän liikuntapolitiikan. Mä en osaamisesta ja oppimisesta puhu, en kuin pari sanaa tuossa lopuksi, koska tämä aika on niin lyhyt, että mä en nyt tähän koulutuspolitiikkaan tässä mene, eikä se mun osaston toimiala on varsinaisesti kuullutkaan, tosin sitä nyt ministeriön johtoryhmän jäsenenä joudun myös siitä osittain vastuuta kantamaan. Mutta otan nyt näitä liikuntasektorin haasteita ja mä lähtisin oikeastaan tästä eettisestä puolesta. Meillä on ollut viime aikoina julkisuudessa aika paljon liikuntatoimintaan liittyviä eettisiä ongelmia. Ja usein ne on nyt sitten kohdistuneet johonkin yksittäiseen valmentajaan tai johonkin yksittäiseen tapaukseen. Mun mielestä nyt liikuntaväen pitäisi pohtia tätä kysymystä vähän niin kuin laajemmin, tämmöisenä yhteiskunnallisena ilmiönä. Myös siitä näkökulmasta, ovatko meidän toimintajärjestelmät kunnossa, ovatko meidän sisäiset toimintajärjestelmät kunnossa, miten me voisimme auttaa ja tukea näitä urheiluyhteisöjä paremmin onnistumaan näissä eettisissä kysymyksissä ja vielä tiukemmin niihin sitoutumaan. Meillähän on ollut suomalaisen urheilun historiassa joitakin toimintatapoja. Nuori Suomi oli aikanaan se hyvin aktiivisesti ja näkyvästi nosti esille näitä epäkohtia ja kävi tämmöistä julkista keskustelua. Nyt meillä ei tämmöistä julkista keskustelua niin kuin urheilujärjestelmän sisältä ole oikein ollut. Aikanaan Suomen liikunta ja urheilu, kun nimellä toimi tämä valtakunnallinen kattoorganisaatio, niin siellä oli tämmöinen eettinen valiokunta, joka myös julkisesti otti asioihin kantaa, oli itsekin siinä joskus aikanaan jäsenenä. Ja sieltähän me lähetettiin vihaisia kirjeitä muun muassa niille jääkiekkojoukkoille, jotka liian näkyvästi juhlivat mestaruuksiaan. Ja julkistimme myös niitä. Semmoistakaan toimintatapaa meillä ei enää ole, eikä me tiedä pitäisikö olla. Mutta kyllä mä nyt kannustaisin käymään tätä niinku eettistä keskustelua, koska se on meidän tämän liikunnan toimialan kannalta aivan avainkysymys, että liikunnassa säilyy se 100-vuotinen perinne siitä, että tämä on myös liikuntakasvatusta ja tämän toimialan kautta niin kuin ihmisiä kehitetään ja kasvatetaan ja täällä voidaan olla turvallisesti mukana. Ja näinhän se 99,9% varmaan edelleenkin on, mutta meidän pitää muuten saada se 0,1% pois tästä toiminnasta, joka niin kuin on sitä, jossa on ollut nyt näitä ongelmia. Ja tähän niin kuin kannustaisin. No sitten toinen haaste, mikä meillä on edessä, on tämä liikunnan rahoituspohja. Liikunta on ainoa toimiala valtion budjetissa, joka rahoitetaan kokonaan rahapelitoiminnan tuotoista. Se on lähes 100% liikuntarahoista. Nyt tämä hallitus lisäsi sinne budjettivarojen puolelle liikuntapoliittiseen selontoon toimeenpanoon rahaa. Mutta ne ovat kuitenkin pieniä summia, siellä on toisella budjettimomentilla 8 miljoonaa ja toisella budjettimomentilla 6,5. Ja tämä rahapelitoiminnan rahoitusosuus on 150 miljoonaa. Eli tästä voi niin kuin päätellä, mistä rahoista me puhutaan. Ja jos nyt sitten käy niin, että Veikkauksen tuotto kääntyy laskuun, niin kuin kaikki ennusteet tällä hetkellä sanovat, ja eikä löydy valtiontaloudessa tilaa kompensoiville toimille, niin
sitten me ollaan vähän ihmeissään. Se on liikunta, joka siinä kaikkein eniten häviää. Ja nyt tätä asiaa pitää tietysti lähestyä kahta kautta. Toinen lähestymistapa on se, että meidän pitää totta kai toimia sen puolesta, että valtion budjettirahoitus liikunnalle kasvaa, että ei olla niin riippuvaisia niistä rahapelitoiminnan tuotoista, ja näin siinä liikuntapoliittisessa selonteossakin kirjoitettiin, ja sitä työtä tehdään koko ajan. Mutta sitten pitää myös pohtia sitä yksityisen rahoituksen puolta, ja kun silloin se liikuntapoliittista selontekoa tehtiin, niin käytiin läpi näitä rahoituspohjia, ja useinhan väitetään, että Suomessa jotenkin tämä valtion rahoitus urheilulla olisi niin heikolla tasolla, mutta kun sitä verrataan muihin Pohjoismaihin, niin ei näin ole. Se, missä me ollaan jäljessä, on yksityinen rahoitus. Se on Ruotsissa 7-kertainen suunnilleen Suomeen verrattuna. Miksi näin on? Mitä suomalainen urheiluväki on tehnyt väärin, että yksityinen rahoitus on niin paljon pienempi? Tietysti tämä 7-kertainen on vähän tulkinnanvarainen joitakin osa, mutta mä nyt käytän sitä niin provosoidakseni tätä teidän tämän päivän keskustelua, koska tämmöinenkin tilasto voidaan esittää. Kyllä niin kuin sillä puolella pitäisi kysyä, miten me saadaan suomalainen yritysmaailma paremmin mukaan tähän. Ja sitten kun tähän kokonaisuuteen vielä liittyy kuntien taloustilanne, viime vuonna oli heikoin vuosi Suomen kuntatalouden historiassa, ja kunnat ovat kuitenkin liikuntatoiminnassa 5-6 kertaa suurempi rahoittaja kuin valtio, niin jotenkin meidän pitäisi saada myös tämä kuntakenttä kuntoon ja kunnat pysymään niin kuin liikunnan merkittävänä rahoittajana. Eli tässä on kyllä haastetta kerrakseen, ja valmiita vastauksia mulla ei tähän ole, mutta mä ymmärsin Jukalta, että tässä saa näitä tämmöisiä haasteita heitellä. No sitten kolmas asia on tämä osaaminen ja koulutus. Ja sehän tulee nyt olemaan myöskin liikuntatoimialalla ja koko yhteiskunnassa ihan avainasemassa. Tällä hallituskaudella tullaan toteuttamaan niin kaksi isoa koulutuspoliittista uudistusta, joista toinen on ollut paljon julkisuudessa. Ja se on tämä oppivelvollisuuden laajentaminen niin, että ainakin 18 ikävuoteen asti kaikki olisivat oppivelvollisuuden piirissä. Se lainsäädäntö etenee hyvin, sen valmistelu, ja se on varmaan niin kuin syksyllä siinä vaiheessa, että lakiesitys voidaan antaa eduskunnalle. Ja sehän tarkoittaa urheilujärjestelmän kannalta myös suurta mahdollisuutta, että meillä on niin kuin mahdollisuus niin kuin lähestyä niitä nuoria tietyn yhden kanavan kautta, eli koulun kautta, sinne 18 ikävuoteen asti, ja varmaan sitä kautta ehkäistä tätä syrjäytymiskehitystä myös, ja siihen kannattaa panostaa. Ja tähän on myöskin liikunnankin näkökulmasta sitten panostettu nyt lisää voimavaroja, eli esimerkiksi urheiluakatemioiden rahoitusta on nyt kaksinkertaistettu valtion budjetissa. Se liittyy näihin hallituksen liikuntapoliittisen selonteon seurauksena hallitusohjelmaan kirjaamiin lisäresursseihin, ja sekin toimintajärjestelmä nyt sitten yritetään saada vielä parempaan kuntoon, ja siinä on tämmöinen niin kuin iso mahdollisuus. Mutta toinen ehkä vielä tärkeämpi mahdollisuus niin kuin pitkällä aikavälillä, josta ei niin paljon ole ollut julkisuudessa esillä, on tämä jatkuva oppiminen. Ja sen eteen myöskin tehdään nyt töitä, että meille syntyisi Suomeen tämmöinen toimiva jatkuvan oppimisen mahdollistava järjestelmä, jossa erilaiset tukimuodot niin kuin kohtaavat ihmistä sitten elämänkaarella, koska yhteiskunta tulee muuttumaan sillä tavalla, että sillä samalla koulutuksella ja tutkinnolla, minkä sä silloin 25-vuotiaana saat todistuksen jostakin korkeakoulusta, niin sillä et välttämättä koko ikäis pärjää, vaan täytyy koko ajan itseään kehittää, ja siinä meillä on paljon tehtävää. Tämä liittyy sitten myös urheilijoiden asemaan. Meillä on ollut aika paljon keskustelua niin kuin tästä urheilijan urasta ja elämäntilanteesta, että miten urheilijoista pidetään huolta. Me opetus- ja kulttuuriministeriössä kyllä ajatellaan niin, että jatkossakin tämän suomalaisen järjestelmän pitää olla sellainen, että tehdään niin sanotut kaksoisurat, eli ensin urheillaan, mutta sitten myöskin opiskellaan ja valmistutaan johonkin muuhun ammattiin ja tehdään se pitkä työura sitten toisaalle. Et jonkun verran kuulee niitäkin mielipiteitä, että kyllä se riittää, että sä oot 30-vuotiaaksi asti urheilu, ja sitten sit pitää niin kuin yhteiskunnan hoitaa se loppupätkiä. En kannata tätä ajattelua, vaan kannatan sitä, että yhteiskunta pitää huolen siitä, että urheilijoille taataan sitten uran jälkeen tai sen yhteydessä riittävät kouluttautumismahdollisuudet. Että meillähän on tämä urheilijoiden ammattienistymissäätiön rahoitus jo olemassa, ja tähän jatkuvan oppimisen kehittämisen malliin täytyy sitten vielä syvemmin ottaa tämä urheilijoiden näkökulma mukaan. Ja tästä tullaan nyt siihen neljänteen asiaan, josta ajattelin teille puhua tämmöisenä haasteena, tai sen se ei ole ehkä haaste, mutta se on tämmöinen niin keskustelukysymys, jota urheiluväen piirissä käydään. Se on tämä
urheilun asema niin kuin lainsäädännössä. Ja tästähän nyt on ollut vireillä myös tämä huippu-urheilulaki, jonka selvittäminen sisältyi hallitusohjelmaan. Ja siitähän on nyt sitten julkisuudessa syntynyt aivan ihmeellinen keskustelu. Sen huippu-urheilulain selvitystyön tarkoituksena oli selvittää sitä, tarvitaanko Suomeen niin kuin huippu-urheilun johtamiseen liittyen joku laki. Siinä ei ollut kysymys näistä urheilijoiden sosiaalisen aseman ja muiden vastaavien selvittämisestä, josta nyt julkisuudessa puhutaan, koska ne ovat sitten ihan toisten ministeriöiden asioita kuin meillä. Mutta että nyt näyttää siltä, että kovin laajaa kannatusta tällä erillisellä huippu-urheilulailla ei tunnu olevan, mutta Tarasti tekee selvitystyönsä loppuun ja katsotaan sitten mikä tämä asema on. Tästä suomalaisen urheilun johtamisjärjestelmästä on myös käyty aika paljon keskustelua, mutta meidän näkökulma tietysti on se, että kansalaistoiminta itse järjestää asiansa niin kuin se parhaaksi katsoo ja valtio luo edellytyksiä, ja sen musta on edelleenkin se toimiva periaate jatkossa. No sitten se viides ja viimeinen asia, jonka tässä ajattelin niin kuin tämmöisenä haasteena tälle tulevaisuuden ottaa esille, ovat nämä ympäristökysymykset. Ja tässä Jukka jo otti esille tämän Hoson esimerkillisen toiminnan tällaisena niin kuin green-tapahtumana, joka on saanut myös kansainvälistä huomiota. Mutta että mä luulen, että jatkossa me joudutaan urheiluväkeinä vielä paljon syvällisemmin menemään näihin ympäristökysymyksiin. Ihan samalla tavalla kuin mä aloitin siitä eettisestä puolesta. Että se on niin kuin tämän toimialan isoja uskottavuuskysymyksiä niin kuin tulevaisuudessa. Mä voisin päättää siihen, että toinen iso uskottavuuskysymys on nämä ympäristökysymykset, koska se ei pelkästään ratkea sitten tämä ympäristöasioiden hoitaminen sillä, että me pohdimme jätteiden lajittelua ja tämänkaltaisia kysymyksiä, vaan kyllä me joudumme pohtimaan liikunnan toimialalla myös paljon isompia kysymyksiä, sitä, että onko meidän toimialan toimintatavoissa jotain sellaista, mitä pitäisi isommin muuttaa. Otan pari esimerkkiä. Toinen liittyy rakentamiseen. Urheiluväen perinteinen vaatimus, kun munkin luona tuolla erinäköisiä delegaatioita käy, niin vähintään joka toisen agendalla on, että pitäisi vielä isompi halli rakentaa meidän kuntaa kuin naapurikuntaa no Hyppyrinmäkiä ei enää kukaan käy esittämässä, mutta niitäkin yhteen aikaan vielä esiin. Me onkin viimeisen 5 vuotta kestäneen virkauran aikana on käyty Hyppyrinmäki-hankkeitakin loppaamassa, eikä siinä mitään. Mutta meidän pitäisi varmaan tässä rakentamispuolella miettiä, mitä me voidaan siinä tehdä. Me ollaan opetus- ja kulttuuriministeriön puolella haluttu voimakkaasti edistää kaikkia sellaisia hankkeita, tutkimushankkeita ja vastaavia tällä rakentamisen puolella, jotka tähän olisi jotain niin kuin uutta näkökulmaa, esimerkiksi uimahallien ja jäähallien osalta. Ja nythän meillä näyttää siltä, että me voidaan ylläpitää nollaenergiaa jäähalleja Suomessa, joiden jopa vielä energiasta riittää viereisenkin rakennuksen energiatarpeisiin. Tällaisia hankkeita nyt, en osaa sanoa, onko ratsastuksen puolella tämmöisiä löydettävissä, että näitä rakennuksia nyt on ehkä vähemmän, mutta niin tällaisia hankkeita me nyt tarvitaan. Ja sitten toinen iso kysymys urheilun osalta näihin ympäristökysymyksiin liittyen on tämä matkustaminen. Urheiluhan on niin kuin merkittävä päästölähde tässä matkustamisessa. Ja sitä tarvitaan, ei voi pitää kansainvälisiä kisoja, jos ei matkusteta, mutta sitäkin voi niin kuin sitten aina pohtia, että ovatko nämä meidän kaikki toimintajärjestelmät, ehkä tässä pahimpia esimerkkejä löytäisi tuolta palloilulajien puolelta, että ovatko ne kaikki toimintajärjestelmät sellaisia, että ne ovat niin kuin ekologisesti järkeviä ainakaan niin kuin jatkossa. Ja tämmöisenkin pohdiskelun mä niin kuin rohkeasti kannustaisin urheiluväkeä. Eli tämmöisillä sanoilla ajattelin teitä tänä aamuna tervehtiä, lähden rientämään muihin rientoihin. Perusviesti on se, että liikunnalla menee sikäli hyvin, että meidän asema tunnustetaan ja tunnistetaan yhteiskunnassa. Me ollaan hyvä maineinen toimiala. Kaikki tässä yhteiskunnassa tietävät, että Suomi tarvitsee lisää liikuntaa. Mutta se toinen viesti on se, että meidän on myös sitten tyylikkäästi ja ryhdikkäästi hoidettava tämä yhteiskunta vastuumme. Sillä tavalla tämä toimiala, niin liitot kuin valtion liikuntahallintokin pärjää seuraavaksi 100 vuotta. Kiitoksia teille ja mielenkiintoista päivää.